Terve, mä olen Jasmin Ploman Terman Huittis, tämä itse puheenjohtaja. Kuka sä oot? Mä olen Satu Tapanen, Espoon puheenjohtaja. Okei. Mitä sä harrastat? Mulla on jalkapallo, sähälly, kuntosali, uinti. Okei. Ootko sä parisuhteessa? Olen ollut. Asut sä yksin vai? Yksin. Ootko sä tykännyt asua täällä Espoossa? Olen tykkänyt. No, heipä hei, kuka olet? Mä oon Dian Campbell. Mä oon Espoossa ja olen 45 vuotta vanha ja on, mä voisin sanoa sen nimellä, että mä olen äidinkieli ruotsin. Aha. Eikö sä osaat kyllä suomea? No osaan kyllä aika hyvin. Niin ettei voida puhua ruotsiksi. Ei vaan, no mä jätsin mä silloin tälleen tulee. Mä osaan jotain muutamia sanoja, mutta... No mitä sä harrastat? Mä harrastan ratsastusta ja uinti ja lukemista. Mä loin enemmän sitä hirveenus, kun ne pistehirveenusti. Okei. Pistehirveenusta. Onko tää Espoo kiva paikka asua? On se oikein hyvä paikka. Vaikka mä synnyin, niin mä synnyin Helsingissä. Se oli 73. Me muutettiin Espooseen. No kuka sä olet? Voisitko kertoa itsestäsi? Joo. Mä oon Joonas. Mhm. Pitäisikö vielä kertoa sukunimikin? Kyllä, kaikki. Okei. Sasinen, Kasku 7 ja espoolainen. Ja... Mhm. Mitäs sä tykkäät asua täällä Espoossa? Kiva, ihan kiva asua täällä Espoossa. Asuuko sä yksin vai? Äiti ja iskän kanssa, eli vanhempien kanssa. Okei. Mitäs sä harrastat? No, sähly ja katsastusta. Okei, oot sä ollut kilpailussa paljon? Joo, aika paljon. Oot sä ollut tänä vuonna? Olen. Miten sä oot pärjännyt? Hyvin. Onko sulla tyttöystävää? On kyllä. No, kerropas sitten, onko sulla mitään muutoksia tulossa elämässä nytten? On semmoinen asuntolapaikka, että joka tehdään tuonne Leppävaaraa taakse. Että tuonne galleriaa taakse, niin sinne aukkoon linnaan. Että sitten pannaan semmoinen asuntolayksikkö, että siellä tulee aika paljon kavereita ja, no niin. Ja muitakin. No niin. Ootko asunut koko ikästä täällä Espoossa? Olen. No mitäs, ootko töissä? Olen. Mitäs sä teet töiksessä? Kaikkeen esimerkiksi autan vähän opettajaa vähän. Vähän järjestelevää paikkoja ja keitä kahvea ja järjestelevää paikkoja ja siistin kaikki tarvittavat niinku pöydässä kautta kaikki. Ja sitten loppupäivä mä oon tuolla keittiössä. No niin, sulla tässä on monitoiminen työ. Niin. Tykkääks sä olla? Joo, tykkään. No hienoa. Mikä sun nimi on? Mitä sä asut? Espoossa. Mitä sun perheeseen kuuluu? Mä olen perheettömä lukija. Aa, kaksi siskoa oikeasti vielä, mutta kaikki muut on menneet. Mitä sä käyt töissä? En missään. Olen eläkkeellä kotona. Niin, se on hienoa, että eläkkeellä. Mitä sä teet vapaa-aikaisin?
Vai mitä kerhoja täällä? Jonkun kerran. Mitä kerran sä käyt? No, suvelaajas. Suvela on yksi kerran, no, missä mä käyn. Suvelassa se nimi sanotaan alla. Tällä Espanjalla. Joo. Ja sitten mulla on tää... Mitäs kerron? Mulla on muutama kerran mä kohta, mitä kerron mun nimi tuli, mutta... Tulee nimellä. Hei, kuka sinä olet? Matti. Asutko sä täällä Espoossa? Espoossa asun ja itsekseen asun. Okei, onko se kiva asua yksikseen? On se kiva asua. No, mutta siinä on aika paljon vastuuta. Joo, mä oon tottunut siihen. No, se on hienoa. No, mitä harrastat? Käyn lattasalliskerhossa ja kuntosalilla ja harrastuksia on. Hei, kuka sinä olet? Jere Ytinen. Asutko täällä Espoossa? Asun. Mitä tykkäät Espoosta? Ihan mukava paikka asua. Mitä sä teet ammatikseen tai siis töyksessä? Mä oon semmoisessa palvelutyössä, missä mä teen sen puuhommia. Tykkääks sä se tommosia? Joo. Hieno homma. Harrastatko sä mitään? Mä harrastan sähän jaakkoon ja näitä mä kerron. Asun on niin monta. Ehdeksä ne kaikki menemään? Joo, tiistä ja sähän keskikkona on. Jääkäpäin torstaina on sinne kerralla. Okei. No, asuuko sä yksinään vai? Olen se ryhmäpoolissa. Okei. Onko sinun tykkääkö sinä asua täällä Espoossa? Kyllä. Okei. Oletko sinä ollut kauan tässä meitsessä? 2 vuotta sinulle varmaan täytyy. Okei, hieno homma. Ja sä oot tykännyt olla tässä. Joo. Mimmoiseksi sä oot kokenut tän Espoon? Onks tää niinku kauhean kiva paikka vai haluaisit sä joskus lähteä täältä pois? En minnekään, että ei kiva paikka.